Jälleen kerran kultamitali ratkaistaisiin jatkoerissä. Kanada osoitti henkisen vahvuutensa ja lopulta Anson Carter tuikkaa kiekon maaliin ja juhlat voivat alkaa. Vai voivat? Kävikö kiekko maalissa? Tuomaristo keskeyttää villit karkelot. Päätuomari Vladimir Sindler on sijoittunut toiselle puolelle maalia. Hän ei näe, käykö kiekko maalin perukoilla. On aika ottaa puhelu videotuomarille. Helsingin Areenan lehtereillä videotuomari Pavel Halasilla oli edessään uransa vaikeimmat minuutit. Hänen olisi ratkaistava, kävikö kiekko maalissa. Ensi kertaa panoksena videotuomarilla oli ratkaiseva finaalimaali. Kuvakulma kuvakulman jälkeen. Hidastus sieltä, toinen täältä. Ratkaisua ei näyttänyt löytyvän. Yleisradion TV-kuva toi vielä viimeisen 9. kuvakulman. Kuvanauhoittaja Jari Kokon suurennos ratkaisi tilanteen. Kiekko käy 15 senttiä maalin perukoilla. Kanada voittaa MM-kultaa piinaavan 5 minuutin videotarkistuksen jälkeen.